Halleluja. Halleluja. Joo, kiitos Herralle, että saadaan olla täällä Herran temppelissä ja tulla tänne Herran läsnäoloon ja pyhäinen läsnäoloon ja etsimään Herraa. Kiitos taivaan Jumala, että saadaan rukoilla tähän alkuun ja saatiin nauttia pyhä ehtoollinen ja muistella sinun kuolemaa, Herra Jeesus. Tämä on se hetki, kun me saadaan muistella sinun kuolemaa nauttia tätä pyhä ehtoollista, Herra. Sinä kärsit ne valtavat tuskat sen edestä, että meillä rauha olisi, Herra. Kiitos siitä, että sinä olet elävä ja voimallinen Jumala. Halleluja. Ja kiitos, Herra, kosketa täällä kaikkia katsojia ja kaikkia, ketä meillä ollaan täällä paikan päällä, niin kosketa henkesi voimalla ja kirkkaudella. Halleluja, elävä Jumala. Kiitos, että me ollaan tullut tänne virvoittumaan ja etsimään, Herra, sinua, etsimään sinun kasvojasi. Halleluja, niin kuin sinä sanoit, että etsikää Herraa, ja niin kuin se on se suuri käskykin, etsikää Herraa kaikesta sydämestä, sielusta, voimasta, lähimmäistä, rakastakaa lähimmäistä niin kuin itseään. Halleluja, ja Herraa kaikesta sydämestä, sielusta, voimasta. Kiitos, Herra, että kosketat meitä täällä, henkesi voimallaan kirkkaudella. Halleluja, annat ilmestyksen ja kirkkauden henkeä sinun tuntemisesta. Halleluja. Kiitos, elävä Jumala, kiitos, että kosketat. Genito, piano, genino, bravito, halleluja. Kiitos, että sinä olet voimallinen siirtämään vuoria syrjään, halleluja. Sinä olet voimallinen antamaan rukousvastauksia, abriano, echiro, halleluja. Kiitos, että sinä katkaiset kahleita, halleluja. Kahleet katkeaa Jeesuksen nimessä. Kiitos, elävä Jumala, halleluja. Tuosta tuli mieleen tuosta, että mistä tänään kertoisin, niin tuli mieleen tämä Lyydia täällä, kun täällä on Paavali saapuu Filippiin, niin täällä on apostolien teoissa, niin täällä 16, niin tässä 13 jakeesta, niin sapattina menimme kaupungin ulkopuolelle joen rantaan, arvelimme, että siellä olisi rukouspaikka, istuudumme sinne ja puhumme naisille, joita siellä oli koolla. Meitä kuuntelemassa oli myös muuan Lyydia, Jumalaa pelkäävä nainen, joka oli kotoisin Tyatriassa ja kävi kauppaa purppurakankailla. Herra avasi hänen sydämensä ottamaan vastaan sen, mitä Paavali puhui. Ja hänet ja hänen perhekuntansa kastettiin ja hän sanoi sitten meille, jos kerran pidätte minua Herran uskovana, tulkaa kotiin ja jääkää vieraakseni. Hän vaatimalla vaati meitä tulemaan. Ja tässäkin me nähdään se, että Herra avasi niin kuin sydämen vastaanottamaan. Täällä tarvitaan, niin kuin, tarvitaan Jumalaa, että Herra antaa henkensä meidän sydämeen. Ja uskon tulossakin, että Herra avaa sydämen vastaanottamaan, että kun on, tuollakin on paljon ihmisiä, on tuolla, jotka niin kuin, väittelee Jumalaa vastaan ja ei usko Jumalaa ja muuta. Ja sitten pyytää kaikki todisteita ja muuta, että todistakaa meille, että Jumala on olemassa, ikään kuin Jumala voisi mikroskoopilla tutkia, että Jumala vietäisi heidän eteensä, että he voisivat mikroskoopilla tutkia Jumalaa, mutta tässä me nähdään sen, että Jumala avaa sen sydämen vastaanottamaan, ja Jumala on ainoa, joka tietää, mitä ihmisessä, kaiken mitä ihmisessä on, sillä sanotaan, että kaikki on paljastettu hänen silmiensä edessä, ei ole mitään niin kuin salattua Jumalalle. Että se on hyvin rajallista, mitä ihminen pystyy niin kuin tutkimaan. Niin kuin tänäänkin me katsottiin niin oli aivan mieletön määrä, oli noita tähtiä, ne oli jotain, niin kuin, se oli se oli aivan järkyttävän kova luku sellainen. Ja se on, niin kuin Jumala on niin kuin tehnyt tämän niin kuin vaaksan mitalla, on tehnyt tuon kaiken avaruuden ja kaiken tehnyt vaaksan mitalla. Vaaksa on niin kuin tämä mitta. Niin. Ja se on niin kuin niin valtava iso. Kun mä olin kerran planetaariossa, niin siellä näytettiin niitä meidän aurinkoja. Sitten sieltä tuli aina vaan isompi ja isompi ja kaikkea tätä näin. Et se on, Jumala on niin suuri ja niin valtava. Ja Israelin kansakon oli siellä erämaassa, niin sitten ne sanoi että joka koskee tulee vuoren lähellekin, niin ne pelkäsivät ne israelilaiset, kun Jumala oli siellä. Tosin sitten Jumala ilmestyi, siellä oli Jeesus, oli siellä itse asiassa, oli Jeesus siellä, ja 72 Israelin vanhinta aterioitsi Jumalan kanssa. Että siellä on, että monet on nähnyt Jumalan, ja siellä Israelin kanssa, niin se oli 500 000 plus sitten oli vielä enemmän lapset ja vaimot päälle. Niin ne näkivät kaikki niitä Jumalan ihmeitä, ne näkivät. Ja kun Jeesus sitten
kuoli, niin siellä kalliot halkesivat ja siellä tapahtui maanjäristyksiä ja tuli pimeys ja kaikki, ja saranpäämieskin huusi, että totisesti tämä oli Jumalan poika. Ja 500, kun nämä nousivat haudoistaan, nämä pyhät, 500 he ilmestyivät. Ja Jeesus ilmestyi monelle opetuslapselle sen jälkeen, ja tänä päivänäkin Jeesus ilmestyy vielä. Siellä on muslimaissa paljon, on kaikkea tämmöisiä imaameita ja muita, joille Jeesus on ilmestynyt unessa. Amen, ilmestynyt amen. Unessa ja puhunut. Eli on miljoonia ihmisiä, jotka on kohdannut Jeesuksen tavalla tai toisella ja kertovat omasta todistuksestaan. Halleluja. Se on niin valtava se todistusvoima, että jos joku haluaa pysyä pimeydessä, niin että niin kuin tässä sanotaan, että avasi sydämen vastaanottamaan, amen, niin se johtuu siitä, että on siinä valtavassa kapinassa Jumalaa vastaan. Mutta halleluja. Kiitos, että me saadaan etsiä elävää Jumalaa ja rukoilla sitä, että niin kuin siellä sanotaan Efesolaiskirjeessä, että Jumala avaisi meidän sydämen silmät ja avaisi meidät niin kuin sisäisen maailman niin kuin hänen henkensä kirkkaudelle, että me voitaisiin olla täynnä Jumalan henkeä. Ja täältä kun me luetaan tästä apostolien tekojakin, niin täällä apostolin teokin, niin kun Jeesus oli noussut ylös ja kuollut, niin nämä oli peloissaan nämä opetuslapset siellä suljettuiden ovien takana. Mutta sitten kun koitti helluntaipäivä, olivat kaikki yhdessä koolla ja tuli se valtava humaus ja tuli tuulen puuska ja täytti sen huoneen ja kaikki niin ne sai sen henkilökohtaisen liekin sai siellä. Ja ne oli heti rohkeita ja ne julisti heti evankeliumia, puhuivat muilla kielillä sen mukaan, mitä henki antoi. Ja 3000 tuli sinä päivänä uskoa. Niin kuin Raamattu sanoo siellä, että tämä Jumalan sana on niin kuin kaksiteräinen miekka. Että ne puhuivat silloin hengessä ja voimassa ja sen takia 3000 tuli. Muistan, kun luin tuon Charles Finneyn ihmeellisiä herätyksiä, niin hänkin oli siellä, ensiksi kävi rukouskokouksissa ja sitten häneltä kysyttiin, että haluatteko, että rukoilen teidän puolesta, niin Charles sanoi, että en halua, että te olette rukoillut niin paljon noita asioita, ettekä ole saanut ollenkaan niin kuin vastauksia. Mutta hän sitten etsi Jumalaa ja lopulta hän täyttyi niin voimallisesti Jumalan pyhällä hengellä, että hän sai 3 vuorokautta pyhän hengen kasteita. Ja ensimmäinen asiakas, hän oli lakimies, kun tuli sinne huoneeseen, niin sanoi, että voitko ajaa tätä minun lakiasiaani, ja hän sanoi, että tästä edes en aja mitään muuta kuin Jeesuksen Kristuksen asioita. Ja siinäkin oli se Jumalan henki, oli heti se hengen miekka tuli niin, että tämäkin lähti heti tekemään metsään parannusta ja antoi elämänsä Jeesukselle, kun hän sanoi muutamia sanoja. Että se on niin voimallinen tämä Jumalan henki, että sitä me tarvitaan enemmän, sitä, että me ollaan täynnä Jumalan henkeä. Kyllä siinäkin on erilaisia tasoja, niin kuin nähdään tässä, kun Charles Finner siellä kulki, niin hän sanoi muutamia sanoja, vaan sanoi, niin ihmiset joutuivat heti valtavaan synnin tuntoon, koska Jumalan henki oli niin voimallisesti läsnä. Sitä me tarvitaan enempi. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus, Jumalan poika, että me ollaan täällä pyhien kokouksessa, ollaan täällä ja sinun henkesi on täällä ja käyskentelee. Halleluja. Ja me saadaan etsiä Herra sinua. Etsiä sinua ja sinun kosketusta ja sinun kaikkia näitä lahjoja. Halleluja. Rukoillaan tähän vielä Herran kosketusta. Halleluja. Kiitos elävä Jumala, että sinä olet täällä ja käyskentelet seurakuntasi keskellä. Halleluja. Kosketat sydämiä henkesi kirkkaudella ja voimalla. Halleluja. Isä taivaan ja murrat lukkoja. Halleluja. Annat ilmestyksen ja kirkkauden henkeä sinun tuntemisesta. Halleluja. Ja sinun lahjojasi. Kiitos elävä Jumala. Sinä olet väkevä Jumala, Israelin pyhä Jumala. Halleluja! Kiitos, että näet, Herra, sellaisia oikein raskaita taakkojakin, Jumalan karitsa, mitkä tuntuvat, että niitä ei saa millään lähtemään. Mutta kiitos, että Jumalan henki on voimallinen, Jeesus on voimallinen poistamaan nuo esteet. Halleluja! Kiitos ja taivaan, että tuodaan kaikki asiat sinun valtaistuimen eteen ja tulee vastauksia. Halleluja! Jeesuksen väkevässä nimessä ja veressä. Halleluja! Amen. Amen.